Yet we know not where the dragon dwells. No dwarf has discovered his lair and lived to tell of it. Perhaps Radagast knows this secret, or can discover it. Kestää. Seems there is little that happens in Wilderland that escapes his notice. Radagast. Who is Radagast? Radagast the Brown. He is a wizard, a master of birds and beasts. He keeps to himself mostly, but he's a decent enough sort. As long as you mean no harm to the wild creatures. Ei tarve. He dwells within the forest of Mirkwood, away to the south. Perhaps your companion Melrath would know where to find him. For it is said that Radagast is a friend to the Lord of Eagles himself. Much as I'd like to avoid Mirkwood, seems like it'd be worth our time to speak to this wizard. Indeed. But before you set out, please accept a token of our gratitude. Seek out my steward Galar. I've instructed him to open our vaults to you. I believe you may find something within that will be of service in the days ahead. Yep. Pitää etsiä Galar nyt. Ah, there's a view that would move the heart of any dwarf. It's marvelous. Mikähän tää ei tässä on? Buri. Niin oliks joku Galard niminen? Galar pelkästään. Galar. Täällä. There is some fine stonework here. Very fine indeed. There are skilled artisans here. So you're the stranger from Erebor. You look like a proper dwarf in spite of that, I guess. Now that you know we're here, I suppose we'll be overrun with distant Ken coming to gawk at our lake. Are you here to buy something? I've an excellent stock of the best Nordenbad craftwork. So speak up. Vittu, mä eikö sanoa Gorinze, et minä sanon Tommy your varas. See here. Gorin himself. Hei, mut tota... Se, kun sen piti Gorin sent, niin me saadaan tolta jotain hienoa kamaa. Oh, jukka. No, pää kiinni. Ei mulla enää edes vaihtoa sanot Gorin sent. Here you go, take your pick. Mitä vittu? Kuuleks sä vitun mitä? Pelle? Mitä vitun idiootti? Mulla ei oo sitä vaihtoehtoa enää. Noni. No sait sä tota, kato inventoriin, sait sä sinne tota sen vitun, no mikä vittu nyt oliko? Niin. Että yks willi. Sitten heitetään staminaan yks ja heitetään strengthiin yks. Niin tota, onks siellä semmonen ku choice of, joku, mikä toi, choice of reward from Galar. Onko? No, mistä mä sen tiiän? No kato inventoristas. Joo. Noni, siinä se on. Noni, mitäs? Eikä tästä saa valita ilmeisesti minkä ottaa vai? Joo. No mistä sä teet, mikä näistä on sulle sopiva? No kato more info. Mä otan kyllä chestin jos saa, koska se on tärkeä. Täytyy olla staminaa ton verran. No, mä otan tuot tästä. Oli vittu? 176 armori. Ihan helmi. Mä katon kans. Mikä on noin gauntletit? En mä niitä viitti. Vittu, noin on kyllä hulluja nää kaikki kamat, mitä tässä on. On perseestä. Onin Galar naama kiinni. Galar. Sehällä. En mä ainakaan bootseja. Mulla on vitusti kaikkea ekstraa niissä. Kai mä otan ton. Joo. Mä otin sen chestin kanssa. Mut toisaalta mulla on tässä mun chestissäni niin 3 strengthia, 3 dexterityä ja 20 healthia. Niin. Niin. No. Ois ehkä kannattanut ottaa vaikka jotain muuta. No, Iinova on Iinova. Toisaalta mä voin myydä ton tolle takaisin, ihan sama. Ois vaan voinut ottaa mieluummin sitten joku vähän arvokkaamman tavaran. Aha. Joo, kyllä mä varmaan pidän silti ton. Vaikka siinä onkin kyllä vitusti tota. Tästä tulee tota strengthia niin vitusti. Mulla pitää olla stamina ihan vitusti, mä voin käyttää näitä vitun kamoja. Vittu mitä paskaa. Aha. Ei vittu ole stamina. Oh baby. Vittu, mä en osaa nyt päättää. Ahaa, tossa asuu osa. Kyllä mä, joo. Vittu, ihan sama. Paljon sulla on stamina? En mä tiiä.
En mä kyllä uusia aseita osta. Juuu, vittu two-handed. Juu ei. Tomkin voi myydä. Hanskat, ne ei pelkää. Tom mä kans myy. Oiskohan uutta jouskaria mulle? No niin, katsotaas onks täällä... Uusi jouskari. Mä kyllä pidän ton vanhan vielä, mä en jaksa päivittää. Joo, mä en osta mitään. Oho, no niin, nyt löytyi kunnon battle-akseen vittu. 221-316. Niin, tuuhän ruoska. Niin. No mä käytän 20-tisiä. Mut siinä vaan, kun siinä ei sitä vitun fire damagea ja... noin poispäin, sit kun mulla on vielä siinä se... Hetkinen, paljon se nyt vittu oli? 221-316, paljon tässä mulla on? 172, no joo, kyllä mä ehkä otan sen silti. Siinä taisi olla joku slotti vielä, niin kyllä mä taidan ostaa sen itselleni. Ei siinä ollut slottia, mutta ihan sama. Pystytkö sä katsoa mulle parempia aseita? Mulla oli maksimi siis 168. Venon mä... Ei vittu, tää menee käyttöön tosta, noin. No niin, mitä mä katon siis? Aseita, yksikätisiä aseita. Oh, yksikätisiä aseita. Joo, niin. Semmosia aseita, joilla on yksi käsi. Joo, joo, no niin, Jukka. Niin, joo, niin mitä se oli? 168 on maksimilämä. 168. Niin. Yksikätisiä. No täällä olisi tämmönen hammeri, jossa on 128-184. Onko siinä mitään... Ei mitään slottia plus. Tai mitä. Jaa, no fuck it. Niin. Ah vittu, mä saan tohon aseeseen vittu toisenkin kiväksen. Mitähän tohon heittäis? Täällä on ihan helmiä näitä vitun... crossboveja. No mä voisin ehkä tommosen hommata. Joo, se lähtee muuten matkaan nyt. Oma aika. Rappusilla. Ai saatana, tosta nousee kyllä dexterity tästä mun vanhasta niin vitusti. No mut ihan sama, tässä nousee power ja armor ja power orbea saa. Ei kun vittu saatana, siinä on kyllä... No niin, mä menin kyllä tuhlaan rahoina. En mä varmaan tällä mitään tee oikein. Joo, mä tuhlasin rahoja vaan ihan vaan mielenkiinnosta. Ois voinut tietty kattoo millainen toi mun oli toi edellinen. Paljon sulla on rahaa tällä hetkellä? 27 tonne. Joo. No. Myyn mä tän silti, vaikka siinä on... Ei siinä kumminkaan oo kuin joku 15 parempi, 16 parempi toi saatana damagen. Ihan sama. Sä me mennä jo. No odota! Oma aika. No, vittu sua saa kanssa aina venat. Niin. Oma aika. Rappusilla. Kiveskilla. Mä vielä varmistan, että tota, mulla ei enää mitään ylimääräistä paskaa täällä. Ei oo enää. Nousu kunnossa. Häh? Niin, Mauri Pekkari. Oli tossa vielä. Mauri Pekkarin. No, joo, pää kiinni vitun kääpiä. Mä tarvitsen staminaa. Paljon sulla on se? Joku, en mä tiedä. Ei paljon kiinnosta. Yes, Sam! Mulla on stamina 28. Stamina aiemmalle. No niin, nyt mennään. Mitähän... No en mä tiedä. Tuu siellä mitään. Mä tänne vaan vittuun täältä joskus. Nobody shapes stone like a dwarf. Aa, tänne vaan, hyvä hyvä. Tää on lokit jo venaa. Joo joo. What a grand view this is. Oh my god. Pää kiinni. Mä mietin, että tota, olisiko meidän pitänyt tota, pikkuhiljaa lopetella tässä. Kello alkaa olla 6 ja tota, mitäs niitä jouluostoksia ehkä lähtee tekemään. Mä ajattelin, että me oltais voitu kyllä kokeilla yhtä challengea. No, kokeillaan sitä, mitä me kokeiltiin viimeksi. Joo, me varmaan näytetään sit sen niinku loppubossi periaatteessa. Joo, no mennään nyt sinne ja... Joo joo, mennään nyt tässä näin, mutta... Pistetään poikki sitten siinä ja... Vikala veivillä sitä. Kuvaa tulee. Kuvaa tulee. Joo, heitetään tää nyt poikki ja no, nähdään vikala veivillä. Yes, mo. Okei, okay, viimeinen vave.
Viimeinen baby. Ilma baby. Vähän paremmin kuin edellä. Joo, pikkusen. Nyt on. Nyt porukka saa nähdä myös tota, että millainen tää mun multishotti on, mikä on aika... No niin, oi saatana. Täällä on se bossi. Missä? Tossa. Aa, katohan. Oi saatana. Vittu, väistän nyt saa. Vittu, mä haluan nähdä. Perkele. Älä joku uidos sillä vittu, vaan ampuu. Ai vittu saatana. Nyt sitä vittu. Se kuoli jo. Joo. Mä myllytin sitä meinaan ihan vitusti äsken. Joo, sai kyllä osansa mun nuolista myös. Noin. No vittu saatana. Nyt perkele sitä myllyä. No niin. Tekomyllyä. Muija pulassa. Joo. Matkalla. Perkele, heltia. No, se oli siinä. Se oli siinä. Taas sulla on robottia, sulla on paskakko. Mut tää jatkuu vielä, voi jumala. Mitä helvettiä? Ai, kuin pitkään. No, kokeillaan nyt vielä tässä niin kauan kuin pystytään. Okei. Okay. Tulee. Noin oot vitun jättiäjiä. Mikä on suhteellisen pahoja. Ai. Ei vittu saatana. Ei mitään hätää. Op! Kato nyt vittu, enää mitään saa. Mä en mitään saumaa, mutta... Muija! Oh vittu mun takana! Mitä mun taito on taas kadonnut itselleen? Perkele! No, käytä sitä vitun taitoa! Ai vittu, mulla on vittu poveri loppu, mitä vittua? Welcome to my world! Ai vittu! Minä sinä helvetsin siitä! Tän nuolta pää! No perkele! Kun ei kuole ikin. Sä vittu. Vaihda nyt pikku aseen selvennettiin. Hyvä. Muija tarvii hiilinkiin. No. Haluta sitä. Tuo vitu sitten. Aa, no nii. Reita. Healaa, healaa, hiilii, hiilii. No nii. Assa. Onks sääkin? Joo. Kun te ootte surkeita, nouse! Missä se muija on? Missä se muija on? Se on tuolla keskellä. Keskellä mitä? Keskellä. Niinku ihan keskellä keskellä. Noniin. Saatko sä sen ylös? En. Kun mä en oo siellä keskellä ite. Tää se on tuolla. Niin. Mä koitan tässä vähän... Oi saatana. Saan se. Että mä ite kuolen. Oi vittu, no niin mäkin mä. Oi vittu sun kanssa, ethän sä oo maassa. Onha. Voi vittu! Missä sä oot? Takana! Sä just juokset mun ohi vaan. Ah, siinä. Nyt oot saatana kääpiä ja erottaa. Joo. Mä luulen, että meillä ei oo chanssiä tässä. Kato tehdä vitusti lämää, herätä se homo. Joo. Nyt oot tehdä paskoja. Älä. Meitsi on vaan yksi niin vitun uskomattoman hyvä. Niin uskomattoman paska. Kertaako vielä ollut maassa? Urukhaita. Aha, tää pätkäs vähän. Tulkaa vaan, saatana. Mä ammun näitä jouskariäjiä. Ne on tärkein saada pois. Oi saatana, kun säikähet. Joo, sama. Toi muija on tuolla vittu. Mä ammun näitä jouskariäjiä vielä tuolla. Oi saatana toi. Noin vetää tommosta vitu... Mä oon vittu yksin täällä. Etkä ole, kun mäkin oon tässä. Ei vittu, no power, mitä vittua?
Takana! Joo. Pystytkö sä nyt yrittää hoitaa? Joo. Ai vittu, tuli selkään. Aa, siellä tuli. Ai vittu. Sieltä tulee lisää vittu selästä. Aaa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 
No on tommoista yhtä vastaan pärjää, mutta sit kun niitä on 100 ympärillä, niin... Muistatko vaan tehdä noita vitun kierimisliikkeitä mahdollisimman paljon? Joo. No. Oop! Perkele! Oi vittu! Se käänty! Mä ruvun apunat jo alas. 5 ja 6 molemmat. Mistä sä nyt oot vittu? Mä menin tänne nurkan taakse piiloon. 6. Tuo kun mä ammun noita jouskarityyppejä tossa pois samalla. Mitä vitussa sä nyt oot? No tässä näin koko ajan sun vieressä on ollut. Mulla loppuu muuten nuolet. Yritä sä sivalta, mä en hakee nuoli. Noho! Lisää nuoleskelua. Tuntuu, että toi noin vittu kuole ikinä. Pölläpä. Vittu tuon nuolia toi toisella puolella. Tää saaks sun ammua protect my balls. Joo. Oi! Mitäs sinne tuli? Makeukkoja. Niin. Mä tulen. Oo, täällä on räjäneukkoja! No mä tapoin sen makea äijä. Varo, täytyykö tulee? Vittu takana! Ohi! Kieri! Ai! Hiiloo! Mitä vittu I can't do that? Miks? Mä olin äksä tullut perkele. No vittu mä kävin hakeen äkkiä potioneja lisää. Mä tuun nyt just... No niin vittu no idiootti on maassa. Mä siellä sekaan no vaan mä... Kiusaan niitä. Anna mennä nyt vaan. Herä tässä. Joo. No. Saaks sä? Join. Perkele! No tolta yöt lähti pää irti. Kuole vitu homo. Mä alkaa käy slokkeilemaan tota ihmeen. Joo. No, no wave complete. Jep. Hyvinhän tää menee. Joo. No. Mitähän tää? Offa. Ei vielä. Nyt kuulostaa äänet pahalta. Niin. Oh shit. Joo sielt... Joo sinne vaan. Tulee takaa. Yes, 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 yes. Tulta munille. Ja munat tulille. Ai perkele, tulee selkään. Mä en pidä mennä tuonne sivuun vittu, kun noit nuolia tulee tuolta sivusta. Hyppäsin suoraan ton saatanan nuijan alla. Ei vittu, se on maassa. Oi saatana. Oh, otan minäkin. No mä herät taas. Älä välitä. Ei välitetä nuolista. Yes! Hyvä. Tänne vittu paska sieltä. Noin. You face a ranger now! Oi vittu! Hyvä se kuoli. Yes, nyt noita vitu jouskarikyrpiä. No jouskareet on vähän perseet. Älä. Yes. Yes. Tuo alhaalla vielä yksi. Paljas mulla on? Ois mulla nuoria, ne kytä hyvä. No hyvä, takas sillan päällä. Joo.
Tyydyttyniin. Sillan päällä. Niin. Jari sillan päällä. Jari sillan päällä. Kaikki nuolat on jäänyt vittu tonne ylös, missä on törkeä. Mä katson, tulee takaa. Molemmista suunnista. Man down! I repeat, man down! Yes! Ei! Kerkes! Joo, hyvä. Kerkes. Fucking a bitch! Unreal jotain. Unreal has fallen. No mun perässä enimmäkseen. Juokse. Yes. Don't leave us just yet. Yes. Saiks sä se? Yes. Hyvä. Mä tuun sinne sillalle taas. Oh, vittu, nää vähän myllyttää mua, vittu. Ai vittu. Nyt tarvii äkkiä lisää potionia saa. No mun perässä. Unreal taas maassa. Ylläri. Niin onko tää minäkin nousee? Vaihda jouskari nyt helvettiin. Ampu nyt saatana. Missä se Unreal on? Tossa. Mä hiilaan sen. Äkkiä. Nopea. Kun sä pystyt sen palleroida, niin sillä maaks paljon. Joo. Mun pitää kyllä... Ei vittu, mä en pysty, vaan pysyn täällä... aukeilla ollenkaan. Defataan Unrealia, että se pääsee tänne. Jep. Ai vittu, jos se nyt ottaa turpaan tuolla. Ees vittu, se meni kuoleen taas sinne. Oi vittu, ne tulee päälle! Tänne äkkiä. Saatana, juokse! Varo! Jep, jep. Mä ammun niitä tänne näin, minkä kerken. Mä menen Unrealia vastaan. Oi vittu! Noni! Oi vittu! Noni, sä oot maassa nyt. Joo. Nopee! Noni! Back on your feet, lad! Noni! We have an enemy! Yes! Hyvä! Oi saatana! Vittu, niitä tulee! Oi vittu, mä oon maassa. En oo. Huhuhu. Ammun niitä, mä luuttaa. Varo, nyt tulee! Joo. Hyvä, toi yks tippu. Yes. Vittu, mulla on ruoalle. Yes, vittu, mä sain ton yhden tapettua. Toinen puoli. Vittu, mä lyön tota vielä. Pois! Ei vittu! Onks sä et on maassa? Oon. Oot, voi vittu. Mä kierrän tonne portaikkoon. Tuu siellä portaikossa vastaan. Joo, niin tonne oikealle vai? Niin. Eiku vasemmalle. Sinne just. Joo, hyvä. Mä oon tässä portaikossa. Noni. Come on, dwarf. There are still foes to defeat. Noni, I'm in your debt. Hup! Vittu! Vittu niitä on! Älä! Oh. Mä käyn vittu lyömään tätä. Kyl myös. Ja sillä on vielä osu. Yes. Yes! Vittu, no niin, nyt loppu. Jouskari. Oi vittu! Yes! Takana! Yes! Kyllä, Unreal tuo myllyttää vielä tota yhtä. Joo. Oi saatana, se juoksi mua mun yli. Yes! Yes, final blow siitä. Yes, mä hiilaan tässä Unrealin kanssa. Mulla on potionit. Mulla on kaksi
potionia enää. Tai power potionia mulla on ihan vitus. Trolleja. Armor trolleja. Joo no niin! Ihan helmi elää. Vittu! Mä... Ei vittu, tuolta mä oon kerännyt jo. Mulla on vielä pari paikkaa vissiin, mistä mä en oo kerännyt potioneja, niin mulla saattaa olla chanssit vielä. Andriel maassa. Missähän se on? En tiedä, mut mulla on perässä vitusti jengi. Ymmärrän täysin. Missä sä meet? Ai saatana. Olin sun takana sasko. Joo. Mä koitan etsiä sitä Andrielia. Eiku joo, se on nelossa. Oo. Sittenkin. Vittu, kaikki juoksee täällä kilpaa ristiin rastiin karhaan. Ai. Tuuks sä vastaan? Sä tuut siellä vastaan, joo. Siellä... Siellä, joo. Joo. Oh. Keskellä. Vähän Andrialla on tässä. Mennään tuonne keskellä. Aaaa, sieltä tulee jätti. Ai! Noniin. Tota. Siihen saa kriti tohon. Yes. Luutti. Takaa. Pitää sille rullata pari kertaa taakse ja sitten käydä vaan. Jep. Es, mä tapoin tosta yhden tommosen jouskariäijän pois tieltä. Jep, mäkin. Oot sä... Oh, vittu, toi satana jättiläishomo vittu jyräs mun niskan päältä. Missä sä oot? Tää on toisen suunnassa. No niin, hyvä. Ui saatana. Nouse nyt ylös, vittu. Ai vittu. Kuole, homo. Oi vittu. Vittu toi persereikä vähän hit. Ei vittu! Se nappaa musta kiinni. Vittu! Oi ei saatana! Vittu. Täällä on toi vittu armoritrolli. Ei vittu toi... Vauttaa! Toi vittu molopää nappas mustakin kiinni. No niin vittu, mä pääsin irti. Yes. Ai vittu, mun piti päästä irti. Pääsis mä irti. Nouse! Onks sä missä mä koitan tulla silleen? Mä pääsin. Jes, hyvä. Mä oon sillan tykä. Sillan päällä. Mulla on perässä semmonen trolli. Aa, se vittu, se tuli tos vastaan. Aa, se lähtee juoksee. Siellä saa vedetty kritti, kun mä vittu käyn vetäsen. Ammu yes. Niitä. Se on ihan stunnissa se. Toi toinen kuoli. Yes. Ui! Peräs vittu siihen. Yes. Noni, vittu tapetaan se. Yes. Kyllä. Hyvä. Mulla ei enää sinistä juomaa. Nyt pitää... Mä käyn... Mulla on 22 sellaista. Mä voin heittää sulle. Ja sinistä. Niin. No anna tulla sitten. Okei. Okay. Joo. Heitetään tosta vaikka tommonen 10 setti. Nopee. Joo, noin. Miksi mä saanut niitä? Me inventori. Siinä on se take. Mä en mä oo saanut ainakaan. Eikä oo takeä missään. Mitä vittua? No sit mulla katosi nyt 10 power drinkkiä ihan. No minä ne vittu, mihin vittu ne nyt meni? Mä niitä vittu Andrielille voinut antaa. Mä etitän nyt se muija jossain, se on nyt on yksin jossain. Missäköhän vitussa se on? Katoksi siellä sillan alla? Joo, mä en vilkas. Ei oo. Missähän se on? Painaa kuuta, se näkee sieltä. Hää? Siellä ei. Suunnassa sen näyttäis ton mukaan. Ei näytä olevan. Ei vittu, et sä vois saa tää paskapukas. Täällä jossain vittu kuuluu jotain magic ääniä. Ei tää voinu pukata nyt, perkelee. Ei vitussa. Missähän se on? Mä oon kiertänyt nyt koko vitun alueen läpi. Ei jumalauta. Et voi olla vittu tosissas.
Missähän se on? Vaan oh, vittu. Täytyy taas sensuroida. Painaa vängissä... Shiftiä ja... Täbiä. Niin. Ei se oo no. Täällä. Missä vitussa se on? No mitä vittua? Tää nyt pukas vissi. Eradan waiting at checkpoint. Sää. Mitä vittua? Sä oot sää. Niin. Joo, tää on bugannut tää peli. Loistavaa. Fantastiko. Oikein vitun fantastista. Jeei! Jeei! Kaikki tää vitun paska turhan takia. Niin. Mitäs mä vetää tähän portaaliin sitten? Niin, kai me nyt vittu painutaan helvettiin sitten. Ja tota, mennään vaikka takas sinne vitun Nordin pariin ja tota, jos lopetellaan siihen. Oh, vittu, mulla lähti noutus pois päältä. Ai saatan. Eiku hei, mulla ei tilaa ilmeisesti, se ei anna pistää enää päällä. Fuck. Joo, no, sano nyt vaan, että me lopetellaan pälä moro. Joo, no toi tuli nauhalle mulle tässä näin, että me lopetellaan tähän näin ja tota... Jukka, no niin. Moro.